Päässyt hieman salaa kuntoutumaan tällaiseen iskuun, että ottaa maastossa kakkostilaan ja siinä hymyilen onnittelevat toisiaan ykkönen ja kakkonen Sandel ja Valasti. Ja suoran mitään Valastin takana tulee kolmanneksi Mario Venäläinen, joka pystyy Mailerin ominaisuuksillaan pitämään muut takanaan. Mariohan on harjoitellut lähinnä Yhdysvalloissa, on siellä ollut opiskelemassa ja harjoitellut tätä kautta varten. Neljänneksi Päivi Tikkanen, jolla on myös maastomestaruuksia aiemmilta vuosilta. Viidenneksi viimeisellä kierroksella vähän simahtanut Maija Kukkohovi. Kuudenneksi sinnittelee monipuolisuusurheilija Liisa Anttila. Ja sitten sieltä on tulossa hänen takaansa seitsemänneksi Maria Söderström. Mutta mitalikolmikko halailee toisiaan tässä tyytyväisen näköisenä. No niin, Annukka, kerropa juoksusta. Näytti ulospäin helpolta. No kyllä se sillä oli helppo, että mulla vaan, että mä oon niin vähän aikaa näiden vammojen jälkeen pystynyt harjoittelemaan, enkä semmoista hapollista harjoittelua, niin kuin semmoista kovaa, että sen takia ehkä varmasti ei ole saanut irtikään paljon enempää, että se oli niin kuin, mutta mä yritin sillä rennosti juosta ja ottaa sen mukaan. Voiko sanoa, että kävi hyvästä harjoituksesta? No kyllä näinkin voi sanoa, mutta totta kai mä oon niin kuin iloinen, että mä pääsin kuitenkin tämmöiseen kilpailuun taas. Että mulla on ollut niin vaikea vuosi tästä vuosi taaksepäin, että täytyy olla iloinen tästäkin jo. Kerropa vähän tarkemmin, miksi on ollut vaikea vuosi? No mulla oli ihan oikeastaan viime keväästä ja kesällä vielä paheni niin pahoja jalkavaivoja, mitkä oli puoli vuotta ennen kuin edes selvitettiin, että mikä siellä on. Ja oli niin kovaa kipua, että en todellakaan pystynyt juoksemaan. Ja että ihan tosta. Ja tietenkin kaikki valmentajan vaihdokset ja kaikki on kovia asioita henkisesti. No missä tilanteessa juuri tällä hetkellä nyt sitten ollaan? No ihan harjoitustilanteessa, että aerobinen kunto on todella hyvä, että se on varmasti yhtä hyvä kuin ennen ja ihan jopa siellä miesten tasoa, mutta tässä anaerobisessa siinä on vielä paljon töitä. Mitenkä näet nyt MM-kisat? Mikä on sinun kohtasi siellä? No, mä en ole kesän kisoja suunnitellut ja mä oon ajatellut, että mä menen ihan tästä päivä, viikko, kuukausi kerrallaan ja kilpailu kerrallaan. Ja sit katon, miten se rupeaa radalla menemään ja kestääkö paikat. Että se on se tärkein, että pysyy nyt terveys ja saa semmoista harjoitusta alle, niin sit pystyy kattoo. Mutta totta kai mä juoksen siellä, jos mä rajan alitan, niin on semmoisessa kunnossa, että mulla on mahdollisuuksia siellä, niin totta kai ilomieli. Anne-Mari Sandell voitti parillakymmenellä sekunnilla Kirsi Valastin, joka otti toisen tilan aika lailla yllättäen sieltä. Mario Venäläinen kolmas, sitten tuttuja nimiä Tikkanen, Kukkohovi, suunnistaja Liisa Anttila, Söderström ja Niskanen kahdeksantena. Ja tässä toinen listamme sitten, siellä on hiihtäjä Jaana Ahonen, löytyy sieltä 9. Satu Levelä vielä 11 tämänkin vuoden kisoissa. Ja listaa eteenpäin 24 asti. Siellä 19-vuotiaat miehet tulossa maaliin omalta 6 kilometrin osuudeltaan. Ja kova kaksintaistelu tässä käydään. Keltaisuinen Siuntion Morten Boström, paremmin tunnettu suunnistajana, johtaa tällä hetkellä ehkä jo nyt 15 metrillä ennen Matti Räsästä, joka edustaa Pyhäselän urheilijoita. Räsänen voitti viime vuonna 17-vuotiaiden miesten Suomen mestaruuden, mutta joutuu tuo mestaruuden nyt vaihtamaan 19-vuotiaissa kakkostilaan, koska Morten Boström tulee sieltä ja jyrää tässä juoksussa voittajaksi. Ottaa suunnistajana maastojuoksun Suomen mestaruuden. Tähän väliin 17-vuotiaiden naisten joukkuekilpailun tulokset. Ensimmäinen Liedon Parma, toinen Forsan Salama ja kolmas Idrottsförening Vuum Vöyriltä. Ja naisten vastaava ykkönen Viipurin urheilijat, toinen Turun Veikot huolimatta kaksoisvoitostaan ja kolmas Lahden Ahkera. Mutta nyt sitten loppusuoran taisteluun, jonka voittaa Morten Boström ja ottaa Shundeon Kirtföreningille Siuntiosta Suomen mestaruuden 19-vuotiaiden sarjassa. Pyhäselän urheilijoiden Matti Räsänen juoksee kevyesti, mutta ei mahda tänään Boströmille mitään, vaan joutuu tyytymään kakkostilaan.
tämä viimevuotinen 17-vuotiaiden Suomen mestari. Muut ovat jääneet todella paljon. Vasta hevosen kengässä siellä takakaarteessa on kolmas juoksija tulossa kohti maalia. Ja hän on numero 76, eli Aki Uutela. Aki Uutela edustaa Viipurin urheilijoita. Hän oli maantiejuoksun Suomen mestaruuskilpailuissa tässä ikäluokassa kolmas. Ottaa nyt kolmannen tilan myöskin maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailuista. Neljänneksi kiristää siellä Jaakko Rinne Teuvan Rivakasta. Viidenneksi numero 17 Henri Kopsala Toholammen urheilija. Kuudes on numero 45 Niko Makkonen kenttäurheilijat 58 ja seitsemäs numero 37 Matti Jaakkola Seinäjoen urheilija. Morten Boström sinnitteli 19-vuotiaiden miesten 6 kilometrin voittoon ennen Matti Räsästä. Ennakkosuosikin tässäkin kilpailussa pitivät. Aki Uutela oli kolmas, hänkin kuului tämän kilpailun suosikkeihin. Viimeisenä kilpailuna jännittävä miesten 4 kilometriä ja siellä suurimpia suosikkia numero 1 tietysti Marko Kotila puolustaa mestaruutta ja sitten oikealla numero 62 Samuli Vasala. Heidän välissään numerolla 2 viime vuoden kakkonen Sami Valtonen. Numerolla 3 juoksee Tuomo Lehtinen. Numerolla 4 Juha Helsteen. 5 Teppo Syrjälä. Numero 6 on Timo Kero. Sitten kannattaa huomioida 47 Jukka Savonheimo. 58 Mikael Talasjoki, viime vuonna 22-vuotiaiden mestari. Kim Bergdahl, esteiden Suomen mestari viime vuonna. Hän juoksee numerolla 73. Sitten nytkin kuvissa esillä hyvin numero 85 Sami Ylihärsilä. Ja sitten Kukkamo-veljekset Vesa numerolla 91 ja Juha numerolla 93. Erittäin mielenkiintoinen kilpailu tulossa. Kauden aiemmat mittelöt ovat päättyneet, siis Kotilan ja Vasalan väliset mittelöt ovat päättyneet Kotilan voittoon. Kaksi kertaa miehet ovat olleet vastakkain ja molemmilla kerroilla Kotila on ollut parempi. Samuli Vasalahan on myöskin toipumassa vammoistaan, on päässyt vasta jonkin aikaa aivan ehjänä harjoittelemaan. Ja siellä vilkkuu numero 1 Kotila keulilla. Tällä hetkellä numero 3 Tuomo Lehtinen vetää koko letkaa. Sitten Ylihärsilä 85 on siinä. 62 Samuli Vasala. Talasjoki siinä numero 58. Sitten numero 92 oli aivan kärkikahinoissa mukana. Jari Tuominen, Myrskylän myrsky. Toisen polven juoksijoita. Kaiken kaikkiaan miesten neloselle on lähtenyt satakunta juoksijaa matkaan. Ja Tuomo Lehtinen edelleenkin vetää joukkoa. Numero 4 tulee siellä Juha Helsteen, 5 Teppo Syrjälä. Numero 19 vilahtaa siinä Christian Jäger, vetelin urheilijat. 108. Hän on Asko Isokunnas, Kälviän Tarmo. Pitkäksi letkaksi. Joukko on jo revennyt, se on selvää. Numero 16 meni siellä, hän on Reijo Niemi, Pakilan Visa. Ja tässä tullaan sitten alamäkijuoksua alas. Ja yllättävän isoja eroja täällä on muissa luokissa alamäkijuoksun osaamisessa tehty. Esimerkiksi 19-vuotiaissa pojissa Morten Boström nimenomaan viimeisessä laskussa jätti pahimman kilpailijansa taakseen. Pieniä repeämiä alkaa jo tulla. Ja vielä kertaalleen mainittakoon se viimevuotinen kärkikolmikko Marko Kotila, Sami Valtonen, Tuomo Lehtinen. Neljäs oli Juha Helsteen, viides Teppo Syrjälä ja kuudes Timo Kero. Ja näillä numeroilla nämä kaverit juoksevat tälläkin kertaa. Nyt kärjessä Juha Helsteen, Turun Veikot. Sähäkkä, 4 kilometrin kilpailu, 2 kierrosta. Tässä ei ole varaa antaa yhtään periksi, se kyllä kostautuu heti. Siellä oikealla juoksee hieman kulmikaalla tavalla Mikael Talasjoki,
Helsingin kisaveikot. Ja Samuli, Sami Ylihärsilä hänen vierellään. Ja koko muu joukko täältä sitten taustalta. Numero 97 siinä pitkään kuvassa Juha Helynen, Savonlinnan Riento. Ja 98 Miika Takala, Parkanon urheilija. 21 menee siinä. Hän on Tero Kössi, Vetelin urheilija. Ja täältä kärki tulee jo vastaan nyt. Kotila Helsteen vierekkäin, sitten toisena parina Vasala Talasjoki, Ylihärsilä ja numero 95 edelleen siinä hyvissä asemissa. Hän on Simo Vannas, Pakilan Visa. 3, 6, 8, 9 juoksijaa kärkiryhmässä, viimeisenä maileri Sami Valtonen, joka viime vuonna oli siis kakkonen kilpailussa. Siellä hieman Teppo Syrjälä, numero 5, on jo joutunut antamaan periksi. Itse asiassa tätä takaajaavaa ryhmää johtaa nyt numero 82. Ja hän on Ari-Pekka Leppänen, Lappeenrannan urheilumiehet. Ja kuten on tullut kerrottua, tässä on 4 melkoista nousua ja se merkitsee sitä, että myöskin näitä laskuja sitten on. Ja Sami Ylihärsilä tuntuu laskevan kaikkein voimakkaimmin kohti tätä stadionaluetta. Ensimmäinen kierros on kohta täyttymässä, ollaan kohta puolimatkassa. Ylihärsilä ja hänen vierellään siinä juoksee numero 73, Kim Bergdahl, estejuoksun Suomen mestari viime kesältä. Sami Ylihärsilähän on voittanut 1500 metrillä Suomen mestaruuden vuonna 1996. Edustaa Lapuan Virkiää, seuraa, joka järjestää vuoden päästä nämä vastaavat maastokarkelot. Nyt kuitenkin kärkeen on siirtynyt tuttu hahmo Samuli Vasala ja hän vetää peränsä Marko Kotilan. Näinkö on käymässä, että kärkipari eroaa muista. Juha Helsteen yrittää taistella mukaan kärjen vauhtiin. Ylihärsilälle se tuottaa jo vaikeuksia, samoin Talasjoelle, samoin Valtoselle. Ja samoin Bergdahlille. Eli kyllä tässä nyt mennään todella kovaa stadionalueella. Sen sijaan Juha Helsteen imee kärkikaksikon etumatkan kiinni ja lyöttäytyy kolmanneksi lenkiksi. Kaksikkoon muodostaa duosta trion. Kotila, Vasala, Helsteen kärkitriona juuri tällä hetkellä. Tuomo Lehtinen, Sami Ylihärsilä ja Mikael Talasjoki pyrkivät myöskin mukaan. Ja samoin sieltä pyrkii Kim Bergdahl mukaan tähän ryhmään ja numero 95 Simo Vannas sekä Sami Valtonen, mutta pieniä eroja nyt on syntynyt. Teppo Syrjälä vetää tätä ryhmää, numero 90 Syrjälän vieressä. Hän on Sheldon Monderoy Lahdenahkera. Numero 36 tulee siinä. Hän on Kari Hämäläinen, Kalvitsan urheilija. 75 vilahtaa myöskin kuvassa. Hän on Juha Rotola-Pukkila, Kankaanpään seudun leisku. Numero 40 tulee tässä. Hän on Marko Seppä, Kalvitsan urheilija. Mutta kärki on mennyt jo kauas. Taistelee täällä. Ja näinkö on, että enää kaksikkona trio on taas lopahtanut duoksi. Koska minusta näyttää, että Juha Helsteen ei olisi enää Vasalan ja Kotilan vauhdissa mukana, ja tämä kuva vahvistaa sen. Helsteen on joutunut antamaan periksi. Hän on joutunut antautumaan myöskin Tuomo Lehtiselle, joka on noussut kolmanneksi. Marko Kotila, Samuli Vasala taistelevat tässä kiivaimmin Suomen mestaruudesta miesten 4 kilometrillä. Ja takaa tulee Tuomo Lehtinen, viime vuoden kolmas, nytkin kolmantena. Juha Helsteen on neljäntenä, Sami Ylihärsilä, Mikael Talasjoki, Simo Vannas, sitten Sami Valtonen ja Valtosen perässä Kim Bergdahl. Mutta tämä parivaljakko ratkaisee kyllä tämän matkan Suomen mestaruuden. Pronssitaistelu käydään täällä, Tuomo Lehtinen, Juha Helsteen. Simo Vannas vetää nyt tätä trioa, jossa ovat mukana Sami Ylihärsilä ja Mikael Talasjoki. Tässä tulevat Sami Valtonen ja Kim Bergdahl. Kaukana kuitenkin jo mitalitaistosta.
Tuollaisia eroja ei saa päästää syntymään. Matka on sen verran lyhyt kuitenkin maastojuoksuksi. Vaikka kovasti on nousuja, kovasti on laskuja. Ja katsotaan kumpi näistä kärkiduon kavereista nyt uskaltaa lasketella tämän rennon. Niin kyllä siinä tullaan aivan samalla lailla. Vasala on hieman edellä sitten Kotila toisena. Ja nyt jo selvä ero Tuomo Lehtiseen, joka on jättämässä Juha Helsteenin. Viidentenä tulee Simo Vannas. Kuudentena Yli Härsilä, seitsemäntenä Talasjoki, kahdeksantena Valtonen, yhdeksäntenä Bergdahl. Ja tässä on nyt kyllä juoksemisesta kysymys. Samuli Vasala on jättämässä Marko Kotilan. Ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Tuomo Lehtinen tulee kolmantena, Juha Helsteen vielä kammoittelee siinä tuntumassa, mutta kyllä tässä nyt näyttää olevan ratkaisun makua. Samuli Vasala jättää Marko Kotilaa askel askeleelta. Tuomo Lehtinen, sitten Juha Helsteen. Ja Lehtinenkin näyttää olevan aika tukevasti kiinni kolmannessa tilassa. Helsteinin ilme kertoo nyt jo sen, että tässä on menty todella kovaa tahtia, kymmenkunta minuuttia. Ja epätoivoisen kaukana keikkuu siinä Tuomo Lehtisen selkä. Mutta kyllä Marko Kotila näyttää nyt antautuvan Samuli Vasalan todella rennossa, hyvässä, rytmisessä vauhdissa. Enää runsaat 800 metriä maaliin ja katsokaa, eroa tulee koko ajan lisää. Samuli Vasala hallitsee tätä juoksua. Hän on pitkien vaikeiden aikojen jälkeen nousemassa jälleen huippukuntoon. Marko Kotila toisena ja Tuomo Lehtinen, Vasalan treenikaveri, kuuluu samaan juoksutalliin kolmantena. Helsteen sitten, jota lähestyy nyt Simo Vannas. Simo Vannasta voidaan pitää pienosta yllätyksenä. Hän tulee Pakilan pisasta aivan näin korkealle. Ehkä häntä ei etukäteen arveltu. Sami Yli Härsilä oli sitten siellä seuraavana. Siitä sitten oikein kunnon huuto myös kavereille. Mutkattavat sieltä esille. Siellä näkyy jo sieltä puiden siimeksestä puikahtaa esiin Samuli Vasala tutulla lennokkaalla askeleellaan. Mukava nähdä tätä askelta jälleen. Jalkavaivat ovat toivottavasti nyt lopullisesti takana ja Samuli saa vetää ehjän kauden. Saa tähdätä Edmontonin maailmanmestaruuskilpailuihin 5000 metrille. Toivon mukaan terveenä tästä eteenpäin. Tämä antaa uskoa. Hänen juoksunsa on rennon ja hyvän näköistä. Tuo kumparekkaan ei nyt menoa kyllä pahemmin hidasta. Todella kauniilla, hyvällä, tyylikkäällä askeleella Samuli Vasala rientää kohti voittoa tässä kilpailussa. Samuli Vasalahan on voittanut maastomestaruuden kaksi kertaa vuosina 96 ja 97, joten hän lähestyy nyt kolmatta maastomestaruuttaan. Vasalalla on Suomen mestaruuksia myöskin radalta olemassa 1500 metriltä. Eri toteilija myöskin 5000 metriltä. Kakkosena Marko Kotila ja kolmantena Tuomo Lehtinen, joka nyt lähestyy Kotilaa, mutta on sen verran kaukana, että tuskin pystyy uhkaamaan. Mutta Samuli Vasala ottaa kolmannen maastomestaruutensa vaikeiden vaiheiden jälkeen. Hän tuulettelee iloisena, ottaa Suomen mestaruuden maastossa ja se ennakoi kyllä hyvää ratakautta. Marko Kotila joutuu tällä kaudella ensimmäisen kerran antautumaan Vasalan hyvän juoksun edessä. Kolmanneksi Tuomo Lehtinen. Ja neljännestä sijasta taistellaan kovasti. Sami Ylihärsilä on neljäs. Sami Valtonen viides. Juha Helsteen kuudes. Ja sitten seitsemänneksi tulee kilpailun yllättäjä Simo Vannas. Siinä se paikka, jonka sä olit kattonut jo. Mä katselin, että Make vetäis siinä. Mä vetäisin seuraavat mäes vastaan. Tuli mulla nyt. Ja tämän kiritaistelun voittaa sitten Kim Bergdahl. Hän tulee kilpailussa kahdeksanneksi ja yhdeksänneksi Sheldon Monderoy, kymmenenneksi Juha Kukkamo. Samuli Vasala ja Marko Kotila järjestivät todellisen vauhti-iloittelun neljällä.